Mutta mennäänpähän eteenpäin, eli meikäläisen nimi on Juho Aarnio. Mä olen toiminut tässä nytten reilun 10 vuotta Vapepan riveissä. Sitä ennen mulla on vahva reserviläistausta. Tulen maakuntakomppaniapuolelta. Siellä niin ensimmäisen kerran ollut mukana tässä viranomaisyhteistyössä ja sieltä sitten vapaaehtoishommia eteenpäin aina tänne tosiaan Vapepan puolelle. Koulutustaustaa Vapepa-puolella on nyt sitten jo resurssikouluttajankin verran, eli toimin Kanta-Hämeessä Riihimäen alueella. Ja lisäksi Vapepan johtaja valmiuspäivystä ja oikeastaan tämä koko ketju, mikä siinä on. Työkseni mä olen nörtti. Mä teen ratkaisusuunnittelua lähinnä valvonnan ja laadunvarmistuksen suhteen, mitä tulee tämmöisiin isompiin tietotekniikkajärjestelmiin. Ja tuossa kavalkaadissa on muutamia tämmöisiä intohimoisia harrastuksen kohteita. Kovasti noita erinäköisiä ajoneuvolaitteita siellä on niin kuin musiikin lisäksi, mitä tässä on mulla harrastuksia. Ja tässä vaiheessa mä tiputan tuosta ton kameran pois, koska mä olen vähän huolissani meidän yhteyksien kestävyydestä tämän ruudunjaon kanssa, että toivottavasti tämä ihan hirveästi pätki tämän illan aikana. Nyt sitten itse session sisältönä niin käydään läpi ensin pikkasen näitä ajoneuvoa ja kertauksen vuoksi autopartiointia, että mitä se tarkoittaa, ja sen jälkeen lähdetään menemään sitten tarkemmin tähän mönkijän rooliin ja miten sitä voidaan käyttää Vapepa-operaatiolla. Käydään ihan läpi sitten lainsäädännön kautta ja mitä niistä mönkijöistä pitää vähän niin kuin ymmärtää, minkälaista varustusta ja toimintaperiaatteita, ja loppuun on myöskin avattuna sitten ihan riskikartoitus. Eli nyt tämä esitys on tehty oikeastaan suunnattu enemmän niin kuin Vapepa-johtajille ja yleensä johtopaikkatoimijoille siinä mielessä, että saataisiin sellainen kokonaiskäsitys siitä, että mitä kaikkia mönkijöillä voi oikeasti lähteä niin kuin tekemään operaatiolla. Että vähän niin kuin silmiä avaavaa juttua sellaista, että jos aihealue ei ole tuttu, ettei itse omista mönkiä tai ette oikein tiedä, miten niitä käytetään, niin tämä voi ehkä auttaa siinä, että mitä sieltä saadaan irti. Ja sitten toisaalta myöskin, jos itse omistat mönkijän, niin samalla tavalla tässä voi tulla sitten aha-elämyksiä siitä, että jos sellaista lähdet mukanasi kuljettamaan Vapepa-operaatiolle, niin mihin kaikkiin tehtäviin voisit esimerkiksi tarjoutua ja antaa sitten tietoa myöskin sinne johtopaikalle, että tätä kaikkea tällä vehkeellä voisi tehdä. Sellainen on tämän illan agenda. Jos tässä vaiheessa joku sisääntulijoista toteaa, että ihan tylsää, en mä tänne viittiin jäädä, niin nyt on hyvä paikka poistua äkkiä takavasemmalle ja kukaan ei huomaa ollenkaan, että siitä vaan. Mutta tämmöisellä hommalla mentäisiin eteenpäin. Kysymyksiä tähän väliin ei vissiin, ei näy, kaikki tuntuu tyytyväisiltä, niin eteenpäin sanoo mummo lumessa. Käydään nyt ensin läpi vähän tätä ylätasolla, että määrittelyä siitä, että mitäs ne ajoneuvot nyt taas olikaan, niin Vapepa-tehtävällä tosiaan ennen kuin joku rupeaa haastamaan mua mielenkiintoisilla asioilla, niin määritellään tämä ajoneuvo, eli tarkoittaa maalla kulkevaa laitetta, ei siis kiskoilla, ja se on moottorikäyttö tai moottoriton. Eli tässä on tavallaan listattuna nyt niitä asioita, mitä meillä yleensä tulee Vapepa-tehtävällä mahdollisesti eteen, mitä voitaisiin käyttää. Ja taitaa olla vieläpä melkein vähän niin kuin tärkeysjärjestyksessä, että autojahan meillä toki siellä eniten on. Pohjoisessa meiltä löytyy sitten moottorikelkkoja, vaikka toisille jakais, ja polkupyörät, ja nykypäivänä sitten varsinkin sähköavosteiset polkupyörät, niin nehän antaa ihan uusia mahdollisuuksia myöskin Vapepa-toiminnassa. Ja sitten vähän eksoottisempaa tavaraa, mitä nykyään on sitten mönkijät, traktorit ja mahdollisesti sitten moottoripyörät, mopot, miten niitä tulisi, mutta eiköhän kulkuneuvoista niin autot ole ehdottomasti enemmistössä, mitä me tehtävillä otetaan käyttöön. Ja ajoneuvojen käyttö, niin toki luonnollisesti ihmisten ja varusteiden kuljetus, sehän se juttu on. Ja voidaan ajatella näin, että tämä tapahtuu jo siinä, kun ihmiset tulee tehtävälle, niin silloinhan he yleensä jonkin sortin ajoneuvolla sinne paikalle pelmahtaa, ja ensimmäinen juttu ajoneuvoista puhuttaessa on tietysti johtopaikalla miettiä se liikenteen ohjaus siihen, tai yleensä se johtopaikan sijoittaminen, että onko meillä riittävästi esimerkiksi parkkitilaa ja saadaanko me riittävän sujuvaksi se ajoneuvojen sisääntulo ja uloslähtö johtopaikalle, kun ihmiset ilmoittautuu tehtävälle, lähtee tehtävälle,
hoitaa huoltoa, tämmöisiä asioita. Eli tämähän on niin kuin peruskauraa siinä, kun mietitään, että mihin me lähdetään tätä operaatiota viemään. Ja sitten tämän ihmisten ja varusteiden kuljetuksen lisäksi niin on erikseen määrättyjä tehtäviä, eli Vapepa-johtaja ikään kuin ottaa sitten ajoneuvon omaan käyttöönsä ja määrää sille tietyn tätä operaatiota tukevan tehtävän. Eli sieltä löytyy sitten etsintäpuolella yleensä löytyy tämä reittiharavointi, pistemuotoinen kohteen tarkistus, mihin me tarvitaan ajoneuvoja, että me nopeutetaan liikettä, ei lähdetä jalan ihmettelemään, ja sen jälkeen sitten erilaiset huollon kuljetukset, lähettitoiminta tai tämmöiset tukiajoneuvotyyppiset tilanteet, jossa lähdetään ajoneuvon avulla tekemään tai auttamaan liikenteen ohjausta, tai esimerkiksi se, että viedään viesti, jos on radioviesti toimintaa meillä, niin me saatetaan ajoneuvolla viedä maastoon sitten tukiasema, jolla me pystytään laajentamaan sitä radioviestintää siellä maastossa ja niin poispäin, eli peruskauraa, mutta tämmöisiä asioita me ajoneuvolla tehdään, ja toki autot on yleensä se vahvin väline, mitä näissä kaikissa käytetään, mutta sitten löytyy tiettyjä tilanteita, jossa muut ajoneuvot saattaa olla parempia, ketterämpiä, tarkoituksenmukaisempia kuin autot. Pohjoisessa talviaikaa varsinkin moottorikelkkat luonnollisesti maasto-olosuhteissa ja sitten täällä etelässä niin tosiaan mönkijät ympäri vuoden ja polkupyörät alueella, mihin ei autolla sitten voida esimerkiksi mennä. Tämä on niin kuin se kupletti, missä mennään. Ja tosiaan, jos keskitytään pikkasen siihen autopartioon, niin se etsintätilanteessa niin autopartion käyttöhän yleensä jaetaan kahteen eri asiaan, että meillä on reittiharavointi ja sitten meillä on aluepartiointi. Ja siinä oikeastaan ne erot menee siinä, että reittiharavointi on asia, jossa partiolle annetaan tietty reitti tästä pisteestä A pisteeseen B tarkistaen kaikki esimerkiksi sivupistot, mitä siitä tulee, tai niin, että halutaan vaan tarkistaa joku tietty mahdollisesti kohdehenkilön tunnettu reitti, eli vaikka nyt kotoa kauppaan, niin mitä hän aina kulkee, niin halutaan juuri tämä reitti tarkistaa, niin siihen voidaan lähettää autopartio. Tämmöinen on reittiharavointi. Kun taas aluepartiointi on sitten sitä, että meillä mahdollisesti on liikkeessä oleva kohdehenkilö, jota me halutaan niin kuin tarkemmin, me ei tiedetä ihan tarkkaan, mutta me tiedetään, että hän liikkuu tällä tietyllä alueella, niin voidaan määrätä useampikin autopartio, jotka tekee niin kuin tietyllä alueella jatkuvaa tavallaan partiointia pitäen silmänsä auki, löytyykö se täältä, tai niin, että annetaan aluepartioinnissa, saatetaan myöskin antaa autolle isompi pläntti ja hän käy niin kuin siltä alueelta kaikki ne tiet läpi kertaalleen. Mä tuun tuossa vähän myöhemmin kalvossa, näytän siitä esimerkin. Tämmöiset on yleensä ne, mihin autopartiointia niin kuin käytetään. Ja sitten tukitoimet, niin ja tosiaan tuo, eli kun muistatte ehkä etsinnän peruskurssilta ja muutenkin sen ajatuksen siitä, että eri etsintämuodot on eri tarkkuudella tapahtuvia asioita. Eli jos meillä on se kaikkein tarkin näkötuntuma haravointi, eli me pannaan se kampa sinne maastoon ja ihmiset saattaa olla 1,5 metrin päässä toisistaan kulkea rauhallisesti eteenpäin, niin meidän on hyvä syy olettaa, että mä löydän tupakka-askitkin tai tippuneet kännykät tai tämmöiset pienet esineet tämän kaltaisella haravoinnilla, niin autolla tuohon on nyt kirjoitettu, että reppua suuremmat kohteet havaitaan reittiharavoinnissa siitä välittömästi siinä tieltä tai niin kuin näkyvältä alueelta siinä tieltä tai sen piantareelta, niin käytännössä on havaittu, että toikin voi olla haasteellista. Muutamissa harjoituksissa punainen reppu siinä piantareella, niin kyllä sujuvasti kaikki autopartiot paineli ohi tajuamatta, että se punainen reppu oli siinä piantareella. Eli kyllä tämä on vähän sellaista, että kun autopartiolla mennään, niin sillä haetaan lähinnä pystyssä olevaa tai liikkeellä olevaa ihmistä, et todennäköisesti muiden tai pienempien esineiden löytäminen, niin todennäköisyys alkaa olla jo vähän heikompi. Eli tarpeen mukaan tässäkin mennään eteenpäin. Sitten tukitoimet, niin toki ihmisten kaluston siirtely paikasta A paikkaan B, se nyt on selvä toiminta. Lähetti on ehkä
ainakin meidän alueella etelässä niin vähemmän on tarvetta ollut käyttää lähettiä, mutta lähettihän on siis johtopaikalla johdon apuna toimiva henkilö, jolla on ajoneuvo käytössä. Eli silloin, jos meillä radioyhteys puuttuu tai on jotain muuta tällaista, pitää hakea sitä täältä tuolta tai viedä viestiä tonne tänne niin poispäin, niin lähettihän on siis tämmöinen, joka sitä toimintaa tekee. Hän tarvitsee ajoneuvon, niin siihen voidaan sitten määrätä autoa tai jotain. Ja sitten on tällaisia erikoisjuttuja, että me käytetään ajoneuvoa esimerkiksi jonkun tietyn kohteen siirrettävänä valvontapisteenä, mikä tarkoittaa sitä, että meillä on kohdehenkilön tiedossa oleva kohdehenkilön esimerkiksi tämmöinen mielenkiinnon kohde tai paikka, harrastepaikka tai joku sellainen, missä hän hyvin usein käy, vaikka joku kaunis leiripaikka tai niin tai poispäin, ja on syytä olettaa, että hän esimerkiksi saattaa hakeutua sinne. Et sanotaan, että on metsään eksynyt ihminen ja tiedetään, että meillä on tuolla tuommoinen lato tai laavu, jonka hän tuntee, niin sijoitetaan sinne kuumaan kohteeseen tavallaan partio, joka vaan odottaa siellä ja varmistaa, että jos sinne ilmestyy tämä kohdehenkilö, niin sitä kautta päästään sitten auttamaan häntä. Niin tämmöisessä luonnollisesti, jos autossa istuu, niin lämpimämpi ja kuivempaa siellä todennäköisesti on kuin taivasalla. Niin tämä on se, mihin voidaan myöskin ajoneuvoa käyttää. Ja sitten niin liikenteen ohjauksessa niin auto harvemmin Vapepa saa sellaisia tehtäviä, että lähdettäisiin tekemään jotain tämmöistä follow me-tyyppistä toimintaa, että niin kuin mitä joskus näkee Suomenkin maanteillä tietyötilanteissa, että siinä on se johtoauto, joka vie jonon sitten työmaan ohi. Tämä vaatisi erityisen koulutuksen ja luovituksen ja sellaiset, sitä meillä ei tapahdu, mutta sanotaan näin, että jos sulla on 2 henkeä esimerkiksi risteyksessä ohjaamassa liikennettä, niin pimeässä sateessa yöllä, jos sulla on 2 heijasteliivillä olevaa ihmistä tai sulla on auto ja 2 heijasteliivillä olevaa ihmistä, niin se auto tai ajoneuvo, mikä tahansa, luo siihen tilanteeseen heti huomattavasti isomman massan, mikä tarkoittaa, että siihen tilanteeseen saapuvalla liikenteellä on helpompi havainnoida, että tässä on nyt jotain menossa. Eli se luo ehkä turvallisuutta siihen liikenteen ohjaukseen, niin tällä tavalla voidaan ajatella, että liikenteen ohjauksen tukiajoneuvoja voidaan myöskin käyttää näitä autoja tai sitten myöhemmin, kun mennään eteenpäin, niin mönkijöitäkin. Mutta tällaisia on yleisesti ottaen se, mihin autopartiointia niin kuin käytetään. Ja autopartiosta itsestään, että miten se miehitys menee, niin tämähän on, tästä on paikkakuntakohtaisia eroja, miten koulutetaan autopartiotoiminta. Siitä ei taida olla Vapepa-puolella ihan kiveen hakattu, että näin se pitää mennä, mutta pääsääntöisesti suositus on se, että autopartio on aina 4 hengen juttu, eli siinä on kuljettaja, partionjohtaja ja sitten 2 tähystäjää, jotka 4 hengen autoon sijoitetaan, kuljettaja, partiojohtaja eteen, tähystäjät takapenkille ja kumpikin tähystää niin omaan suuntaansa täältä ajoneuvosta. Toki jos väkeä on vähän, autoja paljon, niin sitten tätä koulutetaan sillä tavoin, että jos multa puuttuu, että mulla on vain 3 henkilöä, niin silloin mulla on vasen tähystäjä ja partiojohtaja hoitaa oikean tähystäjän roolia. Jos mulla on vain 2, niin kumpikin katsoo omaan suuntaansa, mutta aina kun vähennetään tässä kohtaa väkeä, niin aina heikommaksi menee sitten se lopputulos, koska niin kuin kalvossakin lukee, niin kuljettajan pääasiallinen tehtävähän on keskittyä siihen auton turvalliseen ja lainmukaiseen kuljettamiseen tiellä, että huomioidaan nopeusrajoitukset, muu liikenne ja tehdään sitä asiaa turvallisesti. Ja siinä on ihan täyspäiväinen homma sille kuljettajalle. Siinä kohtaa enää on ihan turha kuvitella, että tiukassa liikennetilanteessa hän havainnoi yhtään mitään muuta eksyneitä ihmisiä tai muuta, siihen ei riitä kapasiteetti yleensä ihmiseltä. Eli kuljettaja voisi vain keskittyä siinä ajamiseen. Sama juttu partion johtajalta, jos hän käyttää radiota ja sitten hänellä on vielä karttasovellus tai kartta siinä, minkä avulla hän tekee suunnistusta. Joka kerta, kun hän keskittyy kuuntelemaan, mitä siellä radiossa sanotaan tai katsoo sitä karttaa, niin vaikka kuinka konsultit väittää ihmisen kykenevän moniajoon, niin ei muuten kykene. Eli kun minä keskityn radioon, niin en minä silloin huomaa sitä reppua siinä tienpientareella. Että kyllä tämä
siitä syystä partiojohtaja keskittyy siihen omaan partiojohtamistoimintaansa, kun taas sitten tähystäjät keskittyy siihen, että he kattelee pihalle. Ja sitten tässä kohtaa todetaan että kuljettaja pitää vauhdin riittävän alhaisena tähystäjille, niin siinähän on juurikin tämä periaate, että jos minä ajattelet nyt tuossa istuvassa penkillä ikkuna auki ja katselet sinne ulospäin ja pientareille, niin jos vauhti nousi yli 20 kilometrin, niin rupeaa muuten penkka vilisemään sillä tavoin, että et sä siitä enää tarkkaa tolkkua saa. Eli silloin, jos oikeasti etsitään niin kuin kävelevää ihmistä ja pienempää kohdetta sieltä, niin ajonopeuden on syytä olla kävelyvauhti tai ei juurikaan sitä suurempi. Ja nyt jos olisi interaktiivinen sessio muuten, niin kysyisin teiltä, että no mitä varten ne ikkunat pitikään olla auki, niin ihan vaan sen takia, että heräätte sinne, niin nyt nopein kirjoittaa chattiin, että mitäs varten ne ikkunat pitää olla auki. Katsotaan, kuka kerkee ensimmäisenä. Kaikki rupesi kauheasti miettimään, että miten se chatti taas toimikaan, mutta saipahan teidät hereille edes. Tai sitten kukaan ei kirjoita chattiin yhtään mitään. No niin, just näin. Eli Antti sieltä vastasi, eli kuulee avuhuudet ja voi myöskin tätä etsintähuutoa käyttää, että huutaa kohdehenkilöä nimeltä. Ja on siinä se niin kuin käänteinenkin juttu, että kun ne ikkunat on auki, niin sattuneesta syystä se kuljettaja yhtäkkiä pitää sitä nopeutta ihan luontaisesti paljon matalampana. Mutta joo. Ja joo, avonaiset ikkunassa näkee paremmin ulos, sekin on kyllä ihan itse asiassa totta. Mutta toi on tässäkin kohtaa jos mahdollista, eli varsinkin uudemmat kärryt virtaviivaisesti suunnitellut, jotka on kaikkea muuta kuin enää laatikoita, niin niihin sataa ihan oikeasti sisään, jos sä avaat sen ikkunan. Eli siinä täytyy käyttää sitten vähän perisilmää ja sitä autonomistajankin halutilaa, että voidaanko niitä ikkunoita lopulta avata vai ei. Mutta tämä on kuitenkin se ohjeistus, että ajatus olisi mennä ikkunat auki. Ja tuossa ne toimintaperiaatteita onkin tullut, mutta ehkä se alleviivattava asia siinä on nimenomaan se, että turvallisuus ennen kaikkea, ja vaikka me ollaan VAPEPA-hälytystehtävällä, niin meillä ei itse asiassa ole mitään viranomaiserikoisoikeuksia. Eli sillä autolla ei saa ajaa tieliikennelain vastaisesti. Me ei saada ajaa, vaikka me kuinka ollaan etsintä tekemässä, niin ilman viranomaisen eri lupaa tai käskyä, niin ei me saada ajaa pyöräteillä tai kevyen liikenteen väylillä tai missä sattuu, vaan me joudutaan ajamaan sillä ajoneuvolla ihan liikennesääntöjen mukaan, mikä pätee myös nopeuksia muihin. Ja samaisesta syystä tuolla sanotaan, että ei mielellään käytetä niitä hätävilkkuja silloin, kun auto liikkuu. Toki tässä nykyäänhän lainsäädäntö sallii jo tai huomio, mikä se oikein termi nykyään onkaan, onko se huomiovilkut vai hätävilkut. Nythän niiden käyttön sallitaan myöskin ajaessa. Ennen vanhaan sitä ei sallittu muuta kuin hätätilanteessa, sen takia niitä ei saanut käyttää. Nykyään ne jo sallitaan, mutta kyllä se hätävilkkujen käyttö ajaessa on silti hämäävää, eli suositellaan nykyään aika halvalla saa magneettikiinnitteisiä LED-työvilkkuja, oransseja vilkkuvaloja, jotka voi auton katolle sijoittaa, niin mieluummin sitten sellainen, koska se on ihmisen helpompi tulkita, että joo, tässä tapahtuu jotain erikoista ja se on siinä huomiota varten, mutta että tässä ei kuitenkaan ole kyse mistään hädästä. Jos teillä on hätävilkku päällä, niin puolet porukasta periaatteessa joutuu pysähtymään ja kysymään, että mikä se hätä nyt sitten on. Niin sen takia niitä ei mielellään käytetä. Ja tosiaan kaikilla autopartion jäsenillä ne keltaiset liivit, jälleen kerran mielellään VAPEPA-logolla, niin ei. Ja jos mahdollista, niin merkataan myöskin auto sillä VAPEPA-kilvellä, eli tulostaa VAPEPA-logon tai laminoitu tuloste tuohon kojelaudalle tai takaikkunaan tai miten, niin on ihan hyvä käytäntö, että tavallaan näkyy, että auto on tällaisessa käytössä. Ja ehkä yksi tämmöinen hyvinkin tärkeä knoppi, mikä kannattaa muistaa, on se, että tuolta ajoneuvosta ei lähdetä maastoon ilman johdon lupaa, eli ei lähdetä pomppimaan mielenkiintoisten asioiden perässä siellä, koska ei haluta
niin sanotusti saastuttaa sitä aluetta. Eli autopartio on usein se, joka lähetetään ensimmäisenä alueelle, ja sitten kun tulee tarkempia yleensä sinne tarkempien tietojen perään lähetetään ensimmäisenä koirapartio. Ja silloin koirapartion kannalta se tärkein asia on se, että siellä ei juurikaan ole turhia hajuja, jälkiä ja muita sellaisia sotkemassa sitä koiran toimintaa. Ja tämä on nimenomaan se pointti, että pysytään siellä ajoneuvossa, koska suljetussa ajoneuvossa myöskään semmoista ilmahajujälkeä ei aiheuteta niin paljon kuin mitä jalkapartiot aiheuttaa. Niin se voi olla se syy, miksi autopartiota alun perinkin on käytetty. Niin vähän niin kuin kaikessa VAPEP-toiminnassa, että älkää soveltako, kysykää aina johdolta, kun tulee joku hyvä idea, että pitäisikö tämä tehdä, niin kysykää siihen johdolta lupa ja ohjeistus, niin pysyy se pakka kasassa. Ja tosiaan niin kuin juuri näin, eli johdon pyynnöstä niin kuin tehdään asioita totta kai. Eli jos esimerkiksi autopartio on lähetetty tietyn kohteeseen tarkistamaan sen, niin totta kai siellä tehdään asiat sen mukaan, mitä johto on tehtäväksi antanut. Mutta kuten sanottu, ja ideoita ei koskaan kannata niin kuin jättää huomatta esille. Eli jos autolla ajetaan, havaitaan jonkin sortin tilanne, havaitaan esimerkiksi lato, jonka ovi on auki, niin ilman muuta se tieto kannattaa lähettää ja se ajatus siitä, että hei, että täällä on tällainen lato ja tämä näyttää semmoiselta, että ihan hyvin on olisi saattanut joku mennä suojaa hakemaan, niin ilmoittaa johdolle sen ja kysyy johdolta, että tarkistetaanko. Ja jos johto tietää, että alueella on koirapartio 300 metrin päässä, niin toteaa, että älkää tarkistako, että jatkakaa tehtävää, koirapartio hoitaa. Tai jos siellä ei ole, niin silloin johto sanoo, että okei, että ajakaa ladon viereen ja käykää tsekkaamassa se. Mutta kun sitä ei siinä yksittäisenä partiona, siinä kokonaiskuvaa teillä ei ole, niin sen takia aina ohjeistetaan, että käykää ihmeessä. Antakaa niitä ideoita johdolle, mutta pyytäkää lupa ja varmistakaa, että mitä tehdään, että se on sieltä johdon käpälissä se homma, että miten tämä menee eteenpäin. Tällainen on autopartioetsintä ja nyt tässä on sitten esimerkki tällaisesta, eli miten sitä tehtävää lähdetään suorittamaan. Eli nyt meillä on tuossa kuvassa on tämä on karttahimmelissä tehty, karttahimmelissä niin kuin taajama-alueella on piirretty alue auto ykköselle, joka on tämä violetit reunat ja annettu tehtäväksi autopartiointina, että käykää läpi autopartiointina nämä tiet, jolloin täältä sitten partiojohtaja lähtee menemään ja tässä käytetään tämmöinen oikea käsi seinässä ideaa, eli ajatus on siinä, että koko aika mennään niin kuin olisi oikea käsi kiinni siinä tien reunassa ja mennään ikään kuin kiertäen tätä, niin kuin tämä nuoli näyttää, että aina kun niin kuin tie löytyy, eli seinä katoaa oikean käden puolelta, niin sinne käännytään. Ja tavallaan sillä tavoin, kun tätä tämmöistä aluetta tehdään, niin ällä väliä, miten siinä kävi, niin sä tuut käyneeksi läpi koko tämän alueen, koska se toimii niin kuin tämmöisenä, tämä oikea käsi seinässä, niin sehän toimii tämmöisenä ohjaavana nuorana siinä, että tämmöinen neliskanttinen alue, niin silloin se tulee väkisinkin käytyä ikään kuin kaikki läpi, ilman että mun tarvii oikeastaan muistaa edes sitä, että mitä kaikkea mä nyt täällä ehdin tulla käyneeksi läpi. Mutta näinhän se menisi oikeakäsi seinässä tämä alue läpi. Ja lisäksi tänne sitten, eli kun tätä käydään läpi, niin se on sen partiojohtajan tehtävä, että kaikki havainnot ja huomiot ja poikkeukset, niin ne kirjataan sinne karttaan. Eli okei, tuossa oli puomi poikittain, ei voitu mennä loppuun asti, niin se merkataan siihen karttaan, että tuosta mä en päässyt eteenpäin, mä jatkoin tänne tätä tietä eteenpäin, ja niin tämä homma etenee. Yliviivaustussi on aika usein käytetty, siitä tulee aika kiva, varsinkin jos johto käyttää johtopaikalla, niin alue on tietysti yksi asia, että se on käyty läpi, mutta jos on vähänkään monimutkaisempi eikä käytä tämmöisiä selkeitä alueita, vaan on tehty ikään kuin, että käydään kuumat tiet ensin läpi ja sitten mietitään, tehdäänkö jotain muuta, niin silloin kannattaa yleensä vetää yliviivaustussilla se tie läpi, että tämä tie on katsottu ja miten se on käynyt. Ja samaa voi käyttää sitten autopartion johtajakin, että jos te saatte paperikartan, niin siihen sitten tulosteeseen vetää yliviivaustussilla, niin siitä mukaan vetää viivaa sinne karttaan kuin mitä ajatte, niin tulee pidettyä myöskin tavallaan
on helpompi myöskin havainnoida, missä mennään ja mitä tehdään, pysytään niin sanotusti kartalla. Eli nyt kaikki nohevat tyypit koppas tästä, että jos lähden autopartiointiin, niin nappaan nyt takataskuun muutama yliviivaustussi, siitä voi olla apua. Tämä ei tämän kummempi ollut tältä puolelta. Himmeli myös autopartioinnissa kyllä. Eli erittäin hyvä sellainen. Siinä ehkä niin kuin auton tämmöisiä knoppijuttuja autossa on tietysti se oikeastaan minkä tahansa elektronisen laitteen kanssa on se, että kun se on vähän niin kuin Faraday-häkki ja tämmöinen, niin esimerkiksi radiothan ei auton sisällä tahdo kunnolla kuulua, eli jos autopartiointiin mennään ja radioita pitäisi käyttää viestivälineenä, niin tarvittaisiin yleensä semmoinen ulkoinen antenni siihen autoon, mitä erikseen kyllä sitten myydään, tai työnnetään se antenni siitä ikkunakolosta yli, tai sitten aina yhteyttä ottaessa, niin kun poistutaan autosta, noustaan seisomaan siihen auton viereen, niin saadaan yleensä yhteys sinne tuonne johtoon tällä radiolla, niin sama saattaa joskus päteä kännykässä. Jos sä kännykällä nyt käytät himmeliä, niin yksi vinkki on se, että no pidä sitä kännykkää aika pitkälti siinä kojelaudalla, että sillä on se satelliittiyhteys sitä ikkunan läpi eikä katon läpi, niin homma yleensä rokkaa vähän paremmin. Mutta hyvin voi käyttää himmeliä myöskin autolla. Joo, just näin. Eli tuolla Antti totesikin, että himmelin sijainnijako tekee sen merkkauksen reaaliajassa. Mä olen omalla operaatiolla pari kertaa himmelin avulla pystynyt nimenomaan siis autopartiolle huikkaamaan radiolla perään, että jätkät ajoitte ohi. Eli kun himmelistä näkee, että 2 korttelia meni ohi siitä, mistä piti kääntyä, niin mä pääsin reagoimaan siihen johtona reaaliajassa, että pojat pitkäksi meni. Että kyllä se tämmöinen reaaliaikainen johtamisjärjestelmänä toi himmeli niin toimii varsin mainiosti. Jeppistä. Tulisiko tästä jotain sen muuta kysyttävää nimenomaan tästä suorittamisesta? Tämä oli tämmöinen siirtymässä sitten tämän pohjalta niin käsittelemään tarkemmin niitä mönkijöitä. Eli jos autoista haluatte kysyä, niin nyt on sen hetki. Joo, ole hyvä Antti. Sen verran siis ei oikeastaan kysymys, toteamus on aikanaan ollut yhdellä etsinnällä tuolla vähän niin kuin Parkanon suunnassa, tästä Sastamalasta katsoen Parkanon suunnassa, niin aidosti autopartioinnilla voi löytää henkilön. Juu. Me on löydetty henkilö, että sitä ei pidä väheksyä, että se on vaan niin kuin ajelu ja kattelu. Ei todellakaan. Se on juuri näin, ja itse asiassa tässä tämmöisiä käytännön knoppeja, mitä on tullut vastaan, niin meillä on ollut tapana omalla alueella aika usein ihmisille todeta, että tilanteissa, jossa sanotaan, että meillä on hyvin tuore katoaminen, että tilanne on niin sanotusti oikeasti päällä siitä katoamispisteestä, vielä ollaan tällä lähietsintäalueella, ja saattaa olla tällainen niin sanottu Vapepan vanha tuttu, eli saattaa olla henkilö, joka syystä tai toisesta aina aika ajoin niin kuin lähtee omalle lomalle. Niin yksi vaihtoehto Vapepan johtajalle on se, että jo siinä vaiheessa kun hälytetään ihmiset, niin siinä kun kaveri on vastannut ohtohälyyn, että joo mä tuun, niin sitten se kakkosviesti, jossa kerrotaan, että mikä on kokoontumispaikka, niin mikäpä estää siihen kyseiseen viestiin laittamasta saman tien myöskin kohdehenkilön tuntomerkit ja todeta, että siirtyessäsi kokoontumispaikalle, pidä silmäsi auki, eli tällaista editään, koska meillä onko mulla taitaa olla peräti vyöllä 2 semmoista operaatiota täällä Riihimäen alueella, missä kohdehenkilö sai kyydin operaatiolle saapuvalta niin sinne johtopaikalle. Me löydettiin tämmöinen tästä matkan varrelta. Niin, mutta toi on jo Pirkanmaalla Satakunnassa, mä oon tässä rajalla elän, niin tulee molemmilta puolilta hälytyksiä, niin meillä on käytäntönä kyllä, että kohdehenkilötiedot tulee siinä kakkosviestissä ja erittäin olennaista, eli sinne ei mennä niin kuin pääpunaisena kaasupohjassa, vaan ruvetaan etsintä alkaa siitä melkein, ei nyt ihan kotoa lähdetä, jos menet 50 kilsan päähän, mutta siellä lähellä niin alkaa etsintä.
Joo, että ehkä jos viimeisiä tämmöisiä niin kuin knoppiheittoja niin kuin autopartiointiin, hyviä käytäntöjä, mitä voisi heittää, niin ensimmäinen on se, että vaikka niin kuin 4 henkeä siinä autossa ja yleensä lepposa tunnelma, niin koittakaa pitää se juttelun määrä minimissä, koska se häiritsee kyllä loppupeleissä sitä etsintää. Eli jos siinä lähtee jutu lentämään ja herja leittämään ja muuta sellaista, niin yhtäkkiä te ette keskity mihinkään muuhun kuin siihen herjan heittoon. Ja sen jälkeen taas kärsii se etsintätulos, että keskitytään siihen, mitä ollaan tekemässä ja jutellaan mukavia sitten kahvitauolla. Niin se on se niin kuin ammattimainen tapa tehdä tätä hommaa, koska siellä helposti lähtee sitten niin sanotusti juttu vähän lappasesta, jolloin se häiritsee sitä varsinaista työtä. Juuri ja toinen näin, tosiaan, anteeksi. Saanko mä yhden sanoa vielä tähän, että autopartiossa olisi tosi tärkeää, että sinne autoon sisään mahtuu sitten, jos se sattuu löytyy se etsittävä henkilö, että se ei ole niin kuin varusteita täynnä. Että siellä on istumapaikka sille +1, in case. In case, joo. No toi on vähän tapauskohtainen tilanne, että mä oon samaa mieltä sun kanssa, jos mä lähetän kaverin tekemään kohdeetsintää niin kuin 30 kilometrin päässä olevalle laavulle, että käys kattoon toi, niin joo. Mutta sitten taas niin kuin monestihan tilanne voi olla se, että joka tapauksessa ensimmäinen, joka siihen tilanteeseen hälytetään, on se lanssi, että sinne pyydetään se ensihoito paikalle ambulanssilla, eli ei edes lähdetä kohdehenkilöä kuljettamaan muuta kuin viranomaisen ajoneuvolla, mutta tämä on täällä Ruuhka-Suomessa, tämä on helpompaa, koska ne lanssin tuloajat on niin nopeita, eli toikin, kuten sanottu, riippuu paljon siitä tilanteesta, että koska näin. Joo, kyllä. Joo, täällä maaseudulla, kun saattaa olla, että on lähtenyt sellainen vähän niin kuin alkavaa muistisairautta henkilö tuonne marjamettälle päivällä ja sitten ei rupeakaan löytyy, niin kyllä nämä 80-vuotiaat vaan niin kuin ne kävelee tuolla. Joo. 8 tunnin päästä ne tulee kävelle vastaan. Ei ne lanssia tarvitse, ne tarvitsee vettä ja kyydin himoa. Se on juuri näin, ja olet ihan oikeassa tuossa, mutta sanotaan näin, että ehkä käänteisesti Vapepa-johtajana mä mietin, että jos mulla on, että vaikkei siinä autossa olisi tilaa kuin sille 4 hengelle, että 5 ei enää kyytiin mahdu, niin kyllä mä sen mieluummin silti lähetän sinne partioon, kun jätän lähettämättä ton takia, sanotaan näin päin tämä juttu. Että toi ei ole karsiva tekijä, mutta olet oikeassa, että kyllähän se tietysti hyvä olisi, että jossain muualla kuin konepellillä kuljetetaan sitten kotiin. Joo. Niin, sinne jätetään sitten yksi partiosta jalkamieheksi ja tullaan hakemaan kohta, että näinhän se menee. Mutta juuri näin. Aina me pystytään soveltamaan, se on juuri näin. Ja mutta ei mitään. Sitten mennään mönkijöihin. Eli nyt toi pohjustus autopartioista oli sen takia, että se nyt on ihmisille aika tuttua kauraa, mitä tehdään, niin nyt siihen on hyvä sitten rakentaa, että no okei, miten nämä mönkijät nyt sitten niin kuin eroaa tästä hommasta. Ja tämä materiaali, mitä me ollaan pantu kasaan, niin tämä perustuu nyt, mä pistän tänne vähän määrittelyjä, koska meillä on valtakunnallinen tämä meidän toiminta, niin mä laitan vähän määrittelyä sen takia, että tämä on nyt nimenomaan Etelä-Suomen olosuhteista, eli Riihimäen korkeudella ollaan näitä kokemuksia ja tekemistä niin kuin mietitty, ja tiedostan oikein hyvin sen, että meidän olosuhteet nimenomaan tässä Ruuhka-Suomessa niin on erilaiset, kun ei tarvitse mennä kuin Itä-Suomeen, saati sitten jos mennään Lappiin, niin nämä opit ei ihan sellaisenaan päde. Mutta sitten taas käänteisesti ihan sama juttu, ne asiat, mitkä toimii Lapissa, niin ne ei enää toimi Riihimäen korkeudella. Eli huomioidaan vaan tämä, että nyt mitä mä esitän, niin on tätä Etelä-Suomen alueelta, eli jos olette jostain muualta, niin ottakaa se, mikä on hyvää, eli ei siinä sen kummempaa. Ja tähän on haastateltu Vapepa-johtajia, kouluttajia ja sitten näitä mönkiä harrastajia sillä tavoin, että meillä oli tässä nyt kesän ja syksyn aikana niin Riihimäen seudulla peruskoulutettiin Riihimäen mönkijät ry:n porukka ja heistä muodostui uusi hälyryhmä meille tänne Riihimäen alueelle ja heidän kanssaan sitten ihan tämmöisen, eli luotiin tämmöinen vähän soveltava peruskurssi,
jossa käytiin etsinnän perusteet, niin kuin Vapepan peruskurssilla käydään, mutta sitten lähdettiin miettimään sitä asiaa myöskin nyt sitten tämän spesifisesti mönkijän kannalta, että miten sitä sitten tehdään, ja mentiin ja vielä vähän kokeiltiin ja harjoiteltiinkin sitä yhdessä. Eli tämä ei ole ihan tuulesta temmattua teoriaa, mitä tässä nyt sitten esitetään. Ja miksi katsottiin, että tällainen webinaari ja yleensä materiaali tarvitaan, niin ehkä muutamia perusteluja siihen on se, että ensinnäkin näitä mönkijöitä on ainakin Etelä-Suomessa, niin niitä alkaa olla aika paljon. Ja ehkä pääsyy on siinä, että traktorimönkiä, varsinkin nyt kun niillä saa ajaa 60 suurimmalla osalla, eli niiden ne on yleistynyt mopon korvikkeena, eli löytyy ihan koppimönkijöitä ja sitten myöskin näitä tämmöisiä perinteisiä avomönkijöitä, niin niitä on aika paljon nuorisolla mopon korvikkeena, jolloin niitä niin kuin meikäläiselläkin sitten, niin mä olen aikoinaan hankinut mönkijän jälkikasvulle kulkuneuvoksi ja sitten minä perin sen isäukkona, kun jälkikasvu kasvoi riittävän isoksi, nyt se on mulla mettätyökoneena, mutta näitä perintökalleusmönkijöitäkin alkaa olla huomattava määrä, eli meillä sitten löytyy myöskin Vapepan aktiiveista ihmisiä, joilla kyllä on mönkijät ilman, että he sinänsä on missään tämmöisessä aktiivisessa mönkijäseurassa tai muussa, niin se on voimavara, jota voitaisiin käyttää, jos osataan, niin Vapepa-operaatioilla. Ja se on hyvin pätevä laite silloin, kun sitä oikein käytetään. Mutta sitten taas käänteisesti, niin koska nämä voi olla perintökalleuksia, nämä vehkeet, eli ne on sieltä nuorisolta jäänyt isäukon tai äitiliinin kouraan, niin voi olla, että se mönkijän käyttötaito ja tietämys siitä laitteesta ei välttämättä ole kauhean korkea. Ja sitten se, että yleensä tämä mönkijän ominaisuudet, mitä sitä voi, miten sitä ei voi käyttää ja mitä siinä pitää huomioida, niin se ei ole samalla tavalla tämmöistä yleistietoa, kun että kaikki nyt suurin piirtein tietää, miten autot toimii ja miten autolla tieliikennelaki toimii ja niin poispäin. Mutta esimerkiksi jos menee tavalliselta tallaajalta kysymään, että miten maastoliikennelaki sanoo mönkijällä ajamisesta, niin alkaa vastauksien kirjo olla vähän erinäköistä kuin mitä knoppitieto sitten autolla ajamisesta. Eli on ihan hyvä käydä läpi tätä materiaalia tai kerätä tämmöinen paketti sitten sekä Vapepa-johtajille että mahdollisille mönkijän omistajille, että he ovat vähän valmiimpia sitten käyttämään laitetta myöskin Vapepa-tehtäville. Ja toki siis tähän sisältyy riskejä ja semmoisia, niin käydään niitä nyt sitten pikkasen läpi. Tämä on mettämaastossa, niin tuossa muuten tämmöistä vaan knoppitietoa laavun kohdalta, niin näette, että tämmöiseen mettämaastoon, niin toi jälki, mikä tuossa kuvassa on, niin siinä on rallateltu 1 viikonlopun ajan edestakaisin, niin tuommoisella, mitähän noita mönkijöitä oli, 80 kappaletta kohtalaisen rauhallisesti ilman sen kummempia rallatteluja, toi on ihan vaan puhtaasti ajoa, niin tuossa näette sen, että okei, ei nyt olla kaivauduttu niin kuin kaulaa myöten sinne mutaan, mutta näette myöskin sen, että hyvin nopeasti kuitenkin sitten, jos useamman kerran joudut ajamaan painavalla laitteella edestakaisin maastossa, missä ei ole tietä, niin kyllä siihen jäljet sitten jää. Eli tämä on aina näitä huomioitavia asioita, mitä puhutaan. Eli kokemuksen kautta tiedetään, minkälaista tuhoa se laite tekee mihinkin maastoon ja mikä on kohtuullista ja mitä sillä voi tehdä, niin toi kannattaa huomioida. No, mönkijäpartion rooli Vapepa-etsinnöissä, niin hyvin vastaava kuin autojen rooli, erittäin paljon vastaava kuin moottorikelkan rooli, voitaisiin sanoa tällä tavalla. Mönkijä on kohtalaisen nopea ja vaivaton vaikeakulkuisessa maastossa, siis jopa sellaisessa maastossa, mikä on hankala kulkea jalan, niin tietty rajan asti siellä mönkijällä kulkee ihan ok, upottavassa maastossa niin ikään. Tilanteet, joissa polkupyörällä esimerkiksi on upottavassa niin kuin hankalassa hiekassa tai tämmöisessä pehmeässä maastossa polkupyörällä ajaminen on jo raskasta, niin siinä mönkijä menee vielä tosi näppärästi. Sitten kun mennään ihan puhtaaseen maastoajoon, esimerkiksi umpimettään, niin sitten se ei enää toimi, koska siellä tulee sitten kantoa, kiveä ja muuta sellaista vastaan, niin se on hyvin raskasta mönkijälläkin. Mutta tuommoiset niin kuin
sanotaan nyt metsäautotiet, joita ei ole käytetty varsinaisesti siihen tukkien ajamiseen viimeiseen 5-10 vuoteen. Ne alkaa olla pikkasen umpeen kasvanutta ja vaikka sun mitä, niin siellä mönkiä on ihan ehdoton laite, koska se ei ensinnäkään se ei tuhoa sitä tai jätä jälkiä sinne juuri ollenkaan. Ja sitten sillä kuitenkin pääsee aika vaivattomasti ja turvallisesti eteenpäin tuommoisissa tilanteissa. Eli paikoissa, missä jalankulkija etenee vielä vauhdikkaasti, mutta sinne on aika turha yrittää enää niin kuin henkilöautolla ilman, että sitä rupeaa naarmuttamaan sitä autoa. Niin tämmöiset on nämä vaikeakulkuiset maastot tässä kohtaa. Ja toki niin kuin mönkiä on kuitenkin vaivattomampi, nopeampi, tehokkaampi kuin sitten taas polkupyörä tai jalkapartio tai niin poispäin, eli siihen soveltuu hyvin. Ja mönkiä pystyy kuljettamaan tehokkaasti varusteita myöskin sellaisiin paikkoihin, mihin autolla alkaa olla vaikea mennä. Et monesti mönkiä on vetokoukulla varustettu, se kuljettaa helposti auton peräkärryä ja sitten on näitä maastoon soveltuvia mönkien omia peräkärryjä, niin huollon ajoneuvona varsin oivallinen. Ja harrasteajoneuvot on usein varustettu hyvinkin tehokkailla valoilla. Lisävaloja saattaa olla ympäri koko mönkien LED-valot niin, että sä saat 360 astetta niin kuin tehokkaat etsintävalot siihen ilman, että tarvitsee tehdä mitään sen kummempaa kuin vaan tuoda mönkiä paikalle. Toki se riippuu siitä mönkien omasta varustuksesta. Ja toisin kuin moottorikelkka, niin mönkiähän on siis ympärivuotinen laite. Hyvillä maastorenkailla mönkiällä mennään vielä semmoisessa, no sanotaan näin, että siis mönkiä menee umpihangessa hyvillä maastorenkailla nelivetomönkiä ilman mitään ongelmaa, kunnes hanki on niin korkea, että se rupeaa pohjastaa, eli ikään kuin pohja jää makaamaan siellä lumen päälle ja renkaat lähtee lyömään tyhjää. Eli voidaan sanoa näin, että kun hankea on pikkasen enemmän kuin mikä on se mönkijän pohjapanssarin ja maan välinen rako, niin sitten alkaa mennä vähän riskillä se ajaminen hangessa, mutta sanotaan nyt näin, että niin meikäläisen vehkeellä esimerkiksi niin polven korkuisessa hangessa, niin tuo laite menee umpihangessa vielä hyvin, että jos on auraamaton mettäautotie, jossa on polveen asti lunta, sinne on ihan turha yrittää autolla, tarvitsisi traktori auraamaan, jos haluat mennä sinne, mutta mönkiä menee vielä ihan ilman ongelmia, niin tämä on niitä tilanteita, missä se tulee erinomaiseksi laitteeksi kyllä. Ja se ei sitten taas toisaalta, niin kuin tuossa on mainittu, että se on hellähkö maastolle, tarkoittaa juuri sitä, että kun sä ajat oikein, etkä käytä sitä kaasua liikaa, niin mönkiä ei yhdellä ajokerralla juurikaan sitä maastoa aivan rikki. Et jos nyt ajatellaan pehmeätä maastoa sinne traktorilla mennään, niin siitä jää yhdelläkin ajokerralla aikamoiset jäljet. Niin mönkiä on tässä mielessä aika hellä. Et toki siis mönkiälläkin se maastorikki saadaan, varsinkin jos kuski ei osaa sitä oikein käyttää tai on vähän turhan innokas, niin voi tulla hyvinkin pahaa jälkeä, mutta tässä taas sitten taito ja harkinta tulee kyseeseen. Joo, nyt mä tuolla noita viestejäkin katselen, eli mitä sinne tulee, niin enduropyöriä ei käytetä ja siihen on yksi en usko, että juurikaan käytetään ja siihen on yksinkertainen syy. Enduropyörään on hyvin vaikea saada edes sitä 2 henkilöä mukaan järkevästi. Ja siinä on vielä vähän isommat riskit ollen 2-pyöräinen laite, että kun sä 2 hengellä sen tuuppaat siellä nurin, niin mönkiä on siinä mielessä vielä vähän turvallisempi laite. Et hyvin harvoin on perusteltua järkevää käyttää niin kuin enduropyöriä. Mutta ja siis telat on erinomaiset, telat vaan maksaa juukelin paljon, että niitä kavereita, joilla on telat ja kykenee niitä tarjoamaan Vapepan käyttöön, niin on hyvin harvassa, mutta on oikein, että jos mönkiä varustetaan teloilla, niin siitä tulee erinomaisen maastokykyinen laite myöskin talvella. Sitten pikkasen yleistietoa siitä, että mitä mönkijöitä on olemassa. Eli tämä on nyt nimenomaan sitä, että jos et tiedä mitään mönkijöistä, niin nyt minä sen sinulle kerron. Eli mönkijätyyppejä on periaatteessa tiivistettynä 3-laisia. Niitä on valkoisella kilvellä, rekisterikirvellä varustettuja tieliikennemönkijöitä, jotka pitää katsastaa ja niitä käsitellään vähän niin kuin autoja.
Eli niillä saa ajaa tieliikennesääntöjen mukaisesti, että jos tiellä on 120 nopeusrajoitus, niin mönkijällä saa painaa 120 siitä vaan. Näistä maksetaan aika paljon enemmän veroja, ja tällaisia laitteita toki on, mutta verojen takia niitä on Suomessakin vähän harvaksemmin. Sitten on näitä niin sanottuja traktorimönkijöitä. Ne on keltaisella rekisterikilvellä varustettuja laitteita. Ne on alun perin ollut 40 kilometriin rajoitettuja, eli sä et ole 40 ja lujempaa saanut niillä ajaa, eli vähän niin kuin mopoja. Ja tämä muuttui niin, että nykyisin niillä saa sitten ajaa suurimmalla osalla sitä 60, ja ne on tehty hyvin, ja just tämä, että koska ne on traktorimönkijöitä tai traktoreita, niin rekisterimielessä, niin niitä ei tarvitse katsastaa, ne tarvii vakuuttaa, niillä pitää olla liikennevakuutus, mutta niitä ei tarvitse katsastaa, ja niitä saa ajaa tuolla T-luokan kortilla, eli nimenomaan 16-vuotiaat pääsee niillä sitten jo, ei kun 15-vuotiaat pääsee niillä jo sitten ajelemaan, kun ajaa tuon traktorikortin. Ja sitten viimeisenä on tämmöiset maastomönkijät, jotka alkaa nykyään olla jo harvinaisia, mutta maastomönkijät on rekisteröimättömiä, eli niillä ei ole sitä rekisterikilpeä, ja niillä laitteilla ei sitten saa ajaa tiellä, ei edes ylittää tietä. Eli tässä on niin kuin se pointti, että näitä laitteita ei voi oikein Vapepa-käytössä millään tavoin käyttää, koska ei me niillä oikeastaan mitään tehdä. On hyvin harvoja tilanteita, että me rajataan etsintäalue tai joku muu sellaiseksi, että siinä olisi mitään iloa sinne maastomönkijää tuoda. Toki poliisi voi sitten eri käskystä antaa siis mahtikäskyn, että nyt sinä saat tällä ajaa, koska tilanne on pakottava, mutta ei mennä näihin, koska tämmöistä käskyä hyvin harvoin poliisi sitten kuitenkaan varmastikaan meille antaisi, niin keskitytään siihen, että Vapepa-käyttöön, niin me katsellaan näitä keltakilpisiä traktorimönkijöitä ja valkokilpisiä tieliikennemönkijöitä, niin se on se juttu. Ja teloilla varustettuna ei ole tieliikennekelpoinen. Onko noin? Okei. Toi oli mulle uusi tieto. Täytyy lisätä tuonne materiaaliin. Mä en tullut tuosta laista katonneeksi noin tarkalla silmällä. No, onpas hyvä, että ihmisillä on kovin paljon teloja näin ollen. Tuossa on noita ajokorttiluokkia. Tieliikennemönkillä maastoajo. Joo, siis on telat voi mennä tiellä kyllä helposti huonoon happeen, että tuskin niitä halutaan siellä käyttää. Mutta joo, eli maastoliikenne on sitten toinen juttu. Eli maasto on olemassa erikseen tieliikennelaki, sitten on olemassa maastoliikennelaki. Ja nyt niin kuin tässä kohtaa ei mennä lillukanvarsiin sen enempää, vaan tiivistetään asia sillä tavoin, että Vapepa-käytössä, jos mönkijällä ajetaan, niin sillä ajetaan samalla tavalla kuin ajaa sitten autolla. Eli sinne, minne autolla saa mennä, niin sinne sä saat mennä mönkijälläkin, piste. Mikä tarkoittaa, että maastoon mentäessä pitää olla maanomistajan lupa tai viranomaisen erikseen oleva käsky. Eli käytännössä, ja tässä tulee nimenomaan se tarkka paikka, että me ei voida Vapepa-toiminnassa rikkoa lakia, vaikka se olisi käytännön. Eli meillä ei ole mitään erikoisoikeuksia, ellei viranomainen sitä erikseen meille anna. Niin tässä täytyy varsinkin Vapepa-johtajien olla sitten hyvin tarkkana, mitä te käskette mönkijäkavereiden tehdä ja antaa ne reunaehdot, koska sillä mönkijällä on hirveän helppo mennä sitä pientä kinttupolkua ihan sinne rantaan asti, mutta kun se ei ole laillista. Sinne kinttupolulle, jos se on mökkiläisen omaa maata, niin änkeet sinne sillä mönkijällä, niin sä rikot maastoliikennelakia, jos et saa kysynyt maanomistajan lupaa. Tai sulla ei ole viranomaisen erillistä käskyä ajaa sitä kyseistä kinttupolkua. Eli tässä niin kuin sanottu maastoajo on kielletty. Niin tämä täytyy huomioida. Se tarkoittaa myös sitä, että sen pellon yli ei oikasta sillä mönkijällä, vaikka se siitä hyvin menee. Se on ihan samalla tavalla maastoajoa. Sen pellon yli, kun siinä ei ole siis viljaa, eli sänkipellon yli se Vapepa-jalkapartio saa lain mukaan kulkea. Se on jokamiehen oikeus, mutta mönkijä ei. Ja tässä täytyy olla oikeasti tarkkana, ettei ruveta aiheuttamaan ongelmia. Joo, juuri näin. Eli päästään tuohon vähän myöhemmin, eli se, että
Mönkiällä tosiaan päästään huonon kelin aikaan pidemmälle kuin autolla, niin se on se juttu, mitä tässä haetaan. Mutta sitten mitä tulee tähän lainsäädäntöön vielä muuta, niin tosiaan kypärä on pakollinen myöskin siellä maastossa. Eli se on mikä muuttuu. Aikaisemmin traktorimönkiä vaati kypärän ainoastaan tiellä ja sillä sai ajaa pihalla ja maastossa niin ilman kypärää, mutta se on muuttunut laissa niin, että nykyään mönkiä kuin mönkiä, niin sulla on kypärä päässä, ellei sulla ole sellaista koppimönkiä, missä on turvakaaret ympäri sen kopin kautta, eli katto ja niin poispäin, ja turvavyöt. Eli se on rekisteröity käytettäväksi ilman kypärää, niin silloin sillä voi ajaa ilman kypärää, mutta se täytyy tietää, ja se on sitten sen omistajan vastuulla katsoa, että näin voidaan toimia, mutta Vapepa-johtajan kannalta on ehkä hyvä ajatella niin, että yleensä se tarkoittaa kypärää. Ja tämähän tarkoittaa silloin sitä, että kun sä lähetät mönkiäpartion vetämään, niin okei, jos kaveri tulee yksin mönkiällä paikalle ja toteaa, että mä voin ottaa tuohon kyytiin jonkun, niin ihan kiva, onko sille kypärä. Eli tämä varustus on tällainen, että tuolla partiolla niin täytyy olla molemmilla se kypärä. Ja totta kai keltaiset mielellään Vapepa-tunnuksella varustetut huomioliivit, niin se nyt on päivänselvä asia, että se ei ole yhtään huonompi asia näissä jutuissa. Tämä lainsäädännöstä. Ja sitten mennään vähän tarkemmin siihen, että no okei, mihin tämä soveltuu, ja nyt päästään kuvan kautta nimenomaan siihen tilanteeseen, että missä se mönkiä nimenomaan on hyvä, että siinä missä tuossa kohtaa auttajasta tuli autettava, eli tuosta niin kun jäljistä näkee, niin siinä on auto uponnut, ja sitten se on jouduttu sieltä peräidellä hinaamaan pois, kun se on ollut pohjastaan kiinni siinä pehmeässä tiessä, ja kyseessä on kuitenkin ihan normaali tie, eli tämä ei ole mitään maastoajoa, vaan tämä on vaan syksyllä niin kun upottava tie ja painava auto ja sinne uppos. Niin toi on paikka, missä mönkiällä pääsee vielä ihan näppärästi eteenpäin, todennäköisesti ei edes jää kovin pahoja jälkiä. Eli mönkiä kuitenkin painaa semmoisen 200–400 kiloa maksimissaan, kun autot painaa 1000 kilosta 3000 kiloa riippuen autosta, niin ymmärrätte sen, että mönkiä pystyy menemään ihan eri tavalla pehmeisiinkin paikkoihin ja hankalempiin paikkoihin. Tai just niin kuin sanottu, että meillä on aika paljon sellaisia pikkuteitä Suomessa, jotka on ihan normaaleja teitä. Ne saattaa olla yksityisteitä, mutta ne saa valtion avustusta, jolloin ne on normaalin tieliikenteen alla, eli siellä saa ajaa, jos ei sitä ole erikseen kielletty, niin sinne voisi autolla ajaa, mutta se tie on niin huonossa hapessa, ettei sinne kukaan kehtaa mennä, niin silloin mönkiä on erinomainen laite. Ja toinen, missä sitten mönkiä on erinomainen laite, on reittietsintä taajamissa, eli koska mönkiässä sulla on ihan erilainen mahdollisuus niin kuin havainnoida ympäristöä kuin autosta. Sulla on paljon parempi havainnointikyky siihen, ja siitä on aika ketterä nousta ylös. Ja jos sulla esimerkiksi on avokypärä tai tämmöinen avattava kypärä, niin se, että mönkiällä niin se tähystä ja mukana oleva toinen kaveri, niin siinä on todella nopea jalkautua haastattelemaan esimerkiksi ohikulkijoita tarpeen niin vaatiessa. Eli se on taajamissa niin kuin aika näppärä laite keskustalosuhteissa ja muualla, niin käyttää mönkiä. Ja sitten tällaiset nuotiopaikat, laavut, varsinkin nuorison kokoontumispaikat, niin niiden tarkistaminen, käyminen siellä mönkiällä, niin mönkiällä saa jopa jonkin verran nuorison puolelta vähän semmoista ekstra huomioarvoa, että varsinkin jos kohdehenkilö, joka haetaan, saattaa olla itse nuori, niin sä saatat mönkiällä saavuttaa jonkin verran enemmän etua kuin autolla etsiessä. Niin nämä on näitä asioita. Ja chatissa tuli huomio, että jalkautuminen pitää merkitä tiedoksi johtopaikalle. Kyllä, juuri näin, se on hyvä tapa, että aina kun jalkaudutaan haastatellaan, niin se on kartassa merkintä, että tuossa minä sen tein. Se tulee tuossa vähän myöhemmin, mutta sanon sen nyt aasinsiltana tässä samaan aikaan, että mönkiähän on yleensä avoin laite, mikä tarkoittaa, että koirille ilmahajujälki, niin mönkiä aiheuttaa ihan samalla tavalla ilmahajujäljen kuin jalkapartio. Et toki siihen maahan ei välttämättä, jos pysyt mönkien kyydissä, niin maahan ei jää sitä ihmisen hajua samalla tavalla, mutta se, että kun koirahan hakee ilmajälkenä
aika paljon asioita, niin kyllä se haistaa ne ihmiset, jotka mönkien kyydissä kulkee ihan samalla tavalla kuin esimerkiksi fillaripartion. Niin siinä mönkiä kuitenkin on heikommassa asemassa kuin suljettu auto. Vaikka siinä autossa olisi ne ikkunatkin auki, niin siitä ei jää yhtä vahva ilmahajujälki kuin mitä mönkiä jättää. Mutta tämä meni nyt knoppitiedoksi. Ja sitten näitä soveltuvia tehtien huolton tukiajoneuvoja, niin peräkärryllä varustettuna, niin sä pääset mönkiällä usein peräkärryllä paljon ketterämmin pieniin paikkoihin kuin autolla. Jälleen kerran myöskin se, että jos sä autolla viet esimerkiksi 4 kuormaa ruoka- ja vesitarvikkeita paikasta A paikkaan B, niin pehmeässä maastossa, niin mönkiä jättää todennäköisesti vähemmän jälkiä kuin se auto. No, tämä on vähän debatable jälleen kerran, että minkälaiset renkaat siinä mönkiässä on ja niin poispäin, mutta nämä on niitä ajatuksia, että joskus toi on pienempi ja ketterämpi se ajoneuvo näihin hommiin. Ja sama pätee tuohon liikenteen ohjaukseen. Maastotukiasemana erinomainen silloin, jos sulla on mönkijään tämmöinen raskaampi radiokalusto mahdollisuus kiinnittää, niin sähän saat sen maastotukiaseman ihan erilaiseen paikkaan kuin autolla saavutetaan, mutta tuossa kannattaa olla varovainen juuri tuon laturitehon osalta tai minkä tahansa sähkölaitteistuksen osalta, eli mönkijän laturi oletusarvoisesti ei ole yhtä tehokas kuin esimerkiksi autossa, eli jos siihen mönkijään kytketään huomattava määrä sähkölaitteita, niin siinä voi käydä yllättävän nopeasti, yllättävän hassusti. Akku on myöskin pienempi mönkijöissä, niin toi täytyy myös ymmärtää se laitteen rajoitteet, mutta noin kulkuominaisuuksien puolesta voi toimia. Ja sitten lähetin tukiajonon varauksiin sen takia, että siinä ei ole sitä sääsuojaa ja se on aika hidas ja hankala, koska ne on yleensä niitä traktorimönkijöitä, niin se, että en mä voi oikein mönkiä lähettää 100 kilometrin päähän, että siitä ei tule kyllä yhtään mitään, mutta nämä on tämmöisiä niin kuin sanottu varauksin, niin toimii lähetin tukiajoneuvona myöskin. Mutta sitten se, missä se mönkiä voi olla hyvinkin arvokas, mutta nämä tehtävät on semmoisia, mitkä on nimenomaan aina harkinnanvaraisia ja täytyy tehdä hyvin läheisessä yhteistyössä tuon viranomaisen kanssa ja pohtia tätä maastoliikennelakia. Eli metsäautotiet, polut ja varsinainen maastoetsintä. Lapin perukoillahan metsät on aika pitkälti valtionomisteisia, niin siellä monessa kohtaa, jolloin niin kuin tilanne, no okei, nyt mä yleistin, mutta sanotaan näin, että valtionomisteisissa metsissä poliisin kanssa toimiessa tilanne on aika selvä, poliisi voi sanoa, että siitä vaan, ja sinne mennään. Täällä Ruuhka-Suomessa meillä on maasto on hirvittävä tilkkutäkki. Meillä saattaa yksi ainut mettä olla pilkottu niin kuin 40 eri lohkoon ja lahkoon erilaisten ihmisten omistuksessa. Sinne on ihan turha yrittää pyytää lupia niin kuin kaikilla, se ei vaan onnistu. Eli Etelä-Suomessa, jos lähdetään maastoon, niin se on melkein poikkeuksetta, sen täytyy olla erikseen käsky poliisilta. Ja sitten poliisi ei ihan helposti tämmöiseen ryhdy, koska siinä tulee niin nopeasti ne vastuu- ja korvauskysymykset eteen, että poliisilla täytyy olla aika kova luotto siihen mönkiäkuljettajaan, että hän uskaltaa sen sinne mettään laittaa ilman, että siitä tulee sanomista. Ja eli silloin täytyy oikeasti olla kyseessä siitä, että me tiedetään esimerkiksi, että se tyyppi on tuolla koipipoikki, ja se tarvitsee saada sieltä turvaan tai sinne pitää saada nopeasti ensiaputarvikkeita ja muuta sellaisia, niin silloin sanotaan, että okei, mönkiä tuosta läpi antaa palaa, niin juuri näin. Mutta silloin yleensä siinä on sitten käytössä jo viranomaisen oma laitteisto, niin siinä ei ole mitään ongelmaa. Mutta että tämä maastoajo, niin mä näen, että se on enemmän tämmöisen pitkäkestoisten, esimerkiksi tutkinnallisten etsintöjen tai sellaisten tukiajoneuvo tai jotain muuta sellaista, niin silloin tuo tulee enemmän kysymykseen. Muuten mä melkein sanoisin, että me pysytään mönkijällä näillä metsäautoteillä ja poluilla, jolloin ensinnäkin lupien kysyminen ja myöskin sitten se selittely on helpompaa, että se ei ole ihan niin vaikea asia. Mutta tuossa se on kuitenkin omiaan, varsinkin jos siellä vähänkään sitä polkua on, niin tuo laite on erinomaisen hyvä siinä etsinnässä. Sitten tämmöinen mielenkiintoinen asia on se, että otetaan tämmöiset suuremmat tiet, eli yli 50 nopeusrajoitus, 80, 100 kantatiet, niin niiden penkereillä. Eli se, että mä en voi 80 tai 100 tielle, niin en mä voi sinne autopartiota lähettää ja sanoa, että menkää 20 siinä kaistaa ja katsokaa, että siinä penkereille ei ole kukaan tuupertunut. Siitä tulee onnettomuus, se on vaarallista, että kyllä täytyy niin kuin ajaa sen liikennevirran mukana ja suurin piirtein järkevästi. Mutta jos mulle tulee tarve tämmöiselle tielle niin kun tarkistaa sitä tarkemmin, niin silloinhan mä joudun laittamaan sinne penkereille yleensä sitten sen jalkapartion.
Mutta mönkiä voi olla tämmöinen kompromissi, koska niin kuin tuossa kuvassakin näkyy, niin tuossa mönkiä, itse asiassa kuva vähän valehtelee, mutta mönkiä kykenee aika kovaan kallistukseen. Eli mönkiällä pystyy, osaava kuljettaja täytyy olla, mutta pystyy kuitenkin ajamaan niin kuin tuommoisia normaalipenkeitä niin kuin ihan ongelmitta ja turvallisesti. Eli voidaan ajaa siellä riista-aidan vieressä siellä turvallisesti muun liikenteen tavoittamattomissa ja tutkia tarkkaan, että onko sinne tuupertunut kukaan tai jäänyt esimerkiksi tavaroita sinne tienpenkereille. Niin tämä on vain tämmöinen johtajille tämmöinen ajatusmalli siitä, mitä me voidaan mönkiällä mahdollisesti tehdä. Eli ei piantareilla, vaan penkkereillä, siis ihan siellä pöpelikön puolella niin sanotusti. Ja siitä toinen tämmöinen aha-elämys voi olla se, että otetaan jotkut erämessut Riihimäellä tai tämmöiset suuremmat messutapahtumat, isot tehdasalueet, isot satama-alueet, eli suljetut laajat alueet, missä kuitenkin autolla liikkuminen voi olla vaikeaa. Esimerkiksi niin kuin joku messualue tai tämmöinen, jos on paljon ihmisiä, niin ei me sinne autolla lähetä. En mä tiedä, lähdetäänkö me sinne mönkiälläkään, mutta se on kuitenkin helpompaa ja turvallisempaa ja se voidaan harkinnanvaraisesti tehdä. Niin mönkiällä tällaisten alueiden tarkastaminen on kuitenkin nopeampaa kuin jalan. Niin se on se vaihtoehto. Ja todennäköisesti myöskin kuitenkin sitten helpompaa kuin esimerkiksi fillarilla messualueella ajaminen, niin mönkiä on sen verran isompi ja se pitää kuitenkin sen verran ääntää, että se kun sillä rauhallisesti ajaa, niin siihen tulee sitä tilaa ja sä pystyt sillä siellä väen keskelläkin kulkemaan. Fillari ei niinkään, että fillarilla aiheuttaa vaan sitten niin kuin oikeasti sanomista siellä messuvierailta ja niin poispäin. Ja tietysti sitten parkkihallit, parkkitalot saattaa olla hyvinkin isoja noissa kaupungeissa. Niin jälleen kerran, että jos mulla on epäilys, että mulla on tuupertunut ihminen täyteen pakatussa parkkihallissa, niin toki se on todennäköisesti jalkapartiohommaa, mutta nopeasti tarkastus onnistuu myöskin sitten niin kuin mönkiällä, niin ehkä tehokkaampi kuin jalkapartiolla. Nämä on vain siis ajatuksia. Suunnistuskilpailualueet tuli nyt sen takia esimerkkinä, että nimenomaan siellä meillä on todennäköisesti luvat helposti kunnossa saman tien, niin suunnistusalueella tiettyjä reittejä, niin, jotka on huoltoreiteiksi merkitty muutenkin, niin jälleen kerran siellä se mönkiä saattaa olla erinomainen apuväline. Messulla skuutti. No skuuttia mä mietin jo tuolla ajoneuvopuolella, että mihin se skuutti siellä menee. Kun alkaa olla yksityisomistuksessa olevia skuutteja, niin mun mielestä ihan jees. Eli se, että jälleen kerran, jos sellaisia on käytössä, niin ennakkoluulottomasti kyllä ottaisin niitä käyttöön. Että ne on sähköpotkulaudat, niin varsin mielenkiintoinen laite. Et siinä vaan on sitten tuo riskianalyysi on sitten omanlaisensa, koska ne ei ole riskittömiä pelejä nekään sille käyttäjälle eikä sitten ympäröivälle ihmisillekään, mutta joo. Sen jälkeen mennään vähän tarkemmin nyt, kun tuossa riskeistä tuli puhua, niin niitä haasteita. Eli tuossa on nyt sitä, että mitä kaikkea me voitaisiin sillä mönkiällä tehdä. Mä lupasin tunnin puhua tästä ja nyt mä oon puhunut jo sen tunnin, että hupskeikkaa, tämä ei mennyt ihan putkeen tämä juttu. Mönkiän käytössä haasteita on sitten jo mainitut luvat ja ilmanjälki on molemmat jo mainittu. Pienempi henkilökuljetuskyky yleensä kuin autolla, eli onhan olemassa 4, jopa 6 hengen mönkijöitä, mutta niitä ei Suomessa juurikaan ole käytössä eikä tavattavissa, mutta kyllä niitäkin on tietysti olemassa. Ja vaatii yleensä tämän erikoisvarustuksen kypärät, säänmukainen varustus. Eli vesi ja kylmä tulee yleensä aina sisään. Ja sitten se, että näitä on hyvin moneen junaan, että jos mulla masto on varustettu karkeilla renkailla, isoilla renkailla oleva nelivetomönkiä, niin se soveltuu aika huonosti sitten taajama-olosuhteisiin. Se on kankeen pompottaa ne renkaat ja niin poispäin. Ja käänteisesti se nuorisolle kohdennettu asfalttirenkailla varustettu alumiinivanteilla ja hienoilla neonvaloilla tuunattu laite, niin silloin on aika turha lähteä sinne laavulle pöpelikköön. Eli pitää vähän tuntea se laite ja sen käyttötarkoituksen ja varustuksen mukaan katsoa, että minkälaisille tehtäville sitä voi käskeä. Ja
Yksi tämmöinen haaste, mikä siinä on se, että toisin kuin autot, niin nämä on harrastekalusteita, eli ne vaatii ensinnäkin sen peräkärrykuljetuksen sekä ilmoittautumiseen että kohteeseen aika usein, riippuu vähän tilanteessa toikin tietysti, ja ne voi olla, että varsinkin maastomönkijät, ne on sitten tallessa jossain siellä täällä tuolla, mikä tarkoittaa, että meikäläinen esimerkiksi, jos mä kotoa lähden nytten operaatiolle, niin mun vasteaika jalkamiehenä tai tuommoiseen johtopaikkatoimintaan on 20 minuuttia, että mä pääsen liikkeelle, mutta jos mä otan mönkiän mukaan, niin mulla menee tunti. Että se ei ihan niin nopeasti liikahda tuosta niin peräkärryn päälle ja menoksi. Ja sitten, että mönkiä on tosiaan, niin polttoainetankki on rajoitetumpi, eli tuommoisen toiminta-aika on semmoisesta 3-4 tuntia, mitä se siellä maastossa pystyy pörräämään, ja se ei ihan hirveän montaa 100 kilometriä tankillisella kulje. Eli nämä täytyy ottaa huomioon, että se ei ole ihan samalla tavalla käytettävissä kuin autopartiointi tässä mielessä. Ja tuossa on muuten kuvanakin sitten yksi näitä tämmöisiä koppimönkijöitä, ja niin kuin siinäkin näkyy, niin kaverilla ei ole kypärää, eli tuollaiset laitteet on sitten niitä, mitä voi käyttää ilman kypärää. Ja näitä nykyään tosiaan aika paljon sitten jo nuorisolla löytyy just tällaisia vehkeitä, niin, mutta tuolla on, kyllä se alusta on ihan samanlainen kuin normimönkijässäkin, että sillä voisi mennä maastoon, mutta kun niissä on usein nuo tuommoiset asfalttirenkaat ja sitten niistä puuttuu kaikki nämä tämmöiset suojukset, puskurit, pohjapanssarit, muut sellaiset, niin se ei sen takia sovellu niin hyvin sinne maastoon, mutta toi on sitten taas taajamassa ihan erilainen laite. Näitä varusteita, mitä pitää olla mukana, no ensinnäkin toi huomiona, eli siis kun näillä voi kuljettaa alkaen 15-vuotiaat henkilöt, niin kuitenkin muistatte, että VAPEPA-operaatiolla se ikäraja on se täysikäisyys 18 vuotta. Eli jos sinne alle 18-vuotiaita tulee ja ovat vielä koulutettujakin, niin siitä huolimatta ne vaatii viranomaisen hyväksynnän, että pitää käyttää harkintaa, että ketä sinne partiointiin lähettää. Ja ajoneuvokohtainen ensiapuvarustus on toki hyvä olla, mitä noissa ei aina välttämättä ole, että se kannattaa varmistaa. Ja sitten tietysti niin kuin pitää olla tsekattuina, että ne on vakuutettu ja muuten kunnossa. Ehkä niille, että mönkiäpartio lähtevät jengille, niin mä vaatisin, että niillä on se sama minimivarustus kuin jalkaetsijällä, niin silloin me ollaan niin sanotusti turvallisilla vesillä tämän asian kanssa. Niin tämä on oikeastaan se minimivarustus, mitä on. Ja sitten se, mitä me voidaan ottaa mukaan, niin se lista onkin sitten pitkä ja harras ja riippuu hirveästi tehtävästä. Mutta jo semmoisessa 10 asteen lämpötilassa tihkusateessa, niin on kypärähuppua, pitää olla sade- tai ajohaalaria, lämpöhanskaa, suojalasia. Jos on kokenut kuski, sen tuon ymmärtää. Jos se on se teinin mönkärin lainannut isäukko, niin se ei välttämättä ymmärrä. Eli tuossa pitää olla hereillä ainakin johtajien, että onhan tämä henkilö, joka on lähdössä sinne maastoon, niin onhan sillä nyt sitten riittävä ymmärrys ja varustus tähän toimintaan. Että jos sä oot ajellut sillä mönkiällä polttopuita mökillä edes sun takas, et sä ole ikinä oikeasti ajanut sillä mönkiällä pidempää aikaa esimerkiksi maantiellä, tai sä et ole pidempää maastolenkkiä sillä tehnyt, niin ihminen on saattanut tehdä koko ikänsä sillä mönkiällä. Silloin tasan se kypärä päässä ja muuten se ajelee ihan näissä normivaatteissa, mitkä päästää tuulen ja veden ja kaiken läpi, niin ei se kovin kauaa siellä mettässä sillä mönkiällä eti ennen kuin sillä on huono olo. Et jos on niin kuin motoristitausta, että ymmärtää moottoripyörän realiteetit, miten nopeasti tulee kylmä tai kuuma tai kuinka nopeasti vesi kastelee, niin silloin osaa varustautua myöskin yleensä mönkiätoimintaan oikealla tavalla. Mutta toi täytyy vähän niin kuin tsekata ja tietää. Toi ajoneuvokohtainen GPS-laite usein niistä jo löytyy. Karttahimmeli kännykässä, ja siinä etuahan on se, että usein sä saat virtasyötön siitä laitteesta siihen vekottimeen, niin se helpottaa ihan eri tavalla kuin jalkamiehiä sitä karttahimmelin käyttöä. Ja hyvä idea on myöskin tuo käsivalasin per taho, että sulla on se kuljettajalle täystele omat käsivalaisimet, ja rannelenkki havaittiin erittäin toimivaksi harjoituksissa. Niin toi on hyvä idea. Sen ei tarvitse iso olla sen lampun, niin sillä tekee mönkiän päällä paljon. Kypäräpuhelimet, PRM-radiot sille partion sisään, kun mönkiällä 2 hengellä ajetaan, on hyvä asia, mutta ei pakollinen.
kallista, ei välttämättä löydy. Mutta palosammutin kuumaan aikaan on vähintäänkin suositeltava. On harvinaista, että mönki aiheuttaa maastopalon, mutta ei mahdotonta. Eli se olisi tosi hyvä olla mukana, varsinkin jos syystä tai toisesta se rikkoutuu tai jumahtaa sinne maastoon, kuivaa maastoon se mönki, että se on pitkän aikaa paikallaan, kuuma kone, kuuma pakoputki, niin siellä voi hyvinkin nopeasti alkaa kyteä palo. Niin silloin tuo palosammutin tulee tarpeeseen. Lisävalot, varoitusvalot, vinssivarustus ehdoton, jos lähtee maastoon, mönkiä on kuitenkin siellä kohta kiinni, eli siinä pitää vähintään se yksi vinssi olla. Myöskin maastoon kannattaa pistää yleensä 2 ajoneuvoa samaan kohteeseen, koska niistä on toisilleen sitten apua, jos ne jumauttaa itsensä siellä kiinni. Pohjapanssari, muut suojat. Kuten sanottu, sinne sitä teinin tuunattua katuvehjettä, niin en lähettäisi pöppelikköön. Siitä tulee vaan sanomista kaikin puolin. Toimintaperiaate, miten se eroaa autopartiointiin? No ensinnäkin se, että meillä on yleensä vain se 2 henkeä, mutta alleviivaten se, mä en lähettäisi yksin ketään partioon, ellei ole ihan pakko. 1 henkilö mönkijän päällä voi toimittaa lähetintehtävää, huollon tehtäviä, se ei ole mikään ongelma. Mutta se, että me lähdetään sinne etsintään, niin taas se sama juttu, että kuljettaja keskittyy ajamiseen ja ajamiseen. Tähystäjä on se, joka etsii. Poikkeuksellisesti tässä kohtaa, kun puhutaan yleensä tangolla ohjattavasta laitteesta, niin se navigointi kannattaa jättää sen kuljettajan huoleksi, että sillä on sitten kartta tai ymmärrys, missä mennään, jolloin jälleen kerran se tähystäjä voi rauhassa keskittyä sen etsimiseen. Turvallisuus ennen kaikkea, ja nyt tuossa turvallisuuden takia niin siinä on muutama huomio. Ensinnäkin se, että mönkiä on pieni laite, mikä tarkoittaa, että siihen aikuisten oikeasti kaatuu helposti, jos et sä osaa. Jos sä teet nopean väärän ohjausliikkeen tai kaasun käytön sillä, niin mönkiän saa nurin, varsinkin jos se on 2 päällä. Ja sitten toinen ei ole ehkä kokenut kyydissä olija, että ei osaa painoaan siirtää oikein, niin se saa yllättävän helpostikin nurin. Ja tämän takia juurikin kuljettaja keskittyy siihen ajamiseen, ettei käy kuinkaan. Ja tähystäjä keskittyy tähystämiseen ja kiinni pitämiseen. Eli se, että tähystäjä ei esimerkiksi radiota operoi kesken ajon tai karttahimmeliä näpelöi kesken ajon, koska pieni laite heilahtaa hyvin nopeasti, hyvin aggressiivisesti, ja jos sulla on keskittyminen vähän jossain muualla, niin pahoja asioita tapahtuu yllättävän nopeasti. Ja me todettiin tuohon semmoinen, että esimerkiksi viestinpito sinne johtopaikalle, niin kannattaa ajastaa, eli käyttää esimerkiksi tekstiviestejä siihen viestintään, joka tarkoittaa, että johto voi panna tekstiviesti mönkijälle, ja mönkijä on ajastanut itselleen vaikka rannekelloon 15 minuutin välein piippauksen, ja 15 minuutin välein sä sitten katot ne viestit ja vastaat niihin, koska sä pysähdyt, saatat kypärän pois, että sä voit viestiä radiolla tai muuta sellaista, sä et voi tehdä sitä vauhissa, niin tee se vartin välein niin kuin vakioidusti, niin toi on semmoinen niin kuin turvallinen tehokas tapa. Siis jos on nappikuulokkeet, handsfreet ja tällaiset, niin sehän mahdollistaa ihan eri tavalla sen homman, mutta kun olettamus on se, että ihan kalleimpia vehkeitä ei sitten kaikilla tyypeillä ole, ja jos ei sulla ole kypärään sopivaa nappia, niin se rupeaa muuten sitten painaan korvaa tosi äkkiä tosi nopeasti. Et se on sellainen juttu, että se ei ole välttämättä niin yksinkertainen asia, jos se mönkiä pitää tehdä 2 tunnin operaatio, niin se nappi voi olla aika kivulias kokemus. Mutta jos on, niin totta kai sitä käytetään. Sieltä TK kysy vaan. Joo, Kaukosen Tero Ylöjärven suunnalta. Joo, niin mulla oli itsellä jossain vaiheessa harrasti sitä ei niin suosittua enduroetsintää, niin mulla oli radion kanssa käytössä kurkkumikrofoni ja sitten siinä oli se niin kuin kierrejohdin, mikä mahtui hyvinkin kypärän alle ja sitten tuli tangenttijohto tuohon sormeen, että pystyi painamaan sormella tangenttia, että ei tarvinnut ohjaustangostakaan irrottaa. Ja nehän semmoinen ei kauheasti maksa, mutta joten tämmöiseen mönkiä käyttöönkin hyvin kätevä. Joo. Ei, mutta juuri näin, ja siis kyllä niin kuin pelejä ja vehkeitä on, ei sillä, mutta se, että kun ei voida, niin kun mä ajattelen Vapepa johtajan näkövinkkelistä, niin mä en voi velvoittaa
toimimaan. Et jos heillä on, niin silloin mä voin soveltaa paljon pidemmälle, mutta kun mä teen ohjeista niin kuin yleistasolla, niin mä sanoisin, että nämä on niin kuin hyviä peruskäytäntöjä, jotka toimii ilman erikoislaitteita, mutta jos tollaiset on käytössä, niin silloin by all means. Eli joo, totta kai, että jos on pelit ja vehkeet, niin antaa mennä. Mutta kyllä, mutta toi on hyvä, tuommoinen perusperiaate on hyvä, minkä sanoikin, niin se toimintamalli, niin se pätee aina sitten, se on kyllä hyvä. Joo, ja kiitos. Siinä, että mekin harjoituksissa huomattiin juuri tämä, eli jos tätä ei ohjeista Vapepan johtajan puolelta sille, niin se kokematon partio, niin nehän yrittää käyttää sitä radiota, sinne yrittää käyttää sitä kypärän päässä, se ei toimi, sitten ne yrittää käyttää sitä kahdella kädellä liikkeessä ja lyö polvensa, ja sitten kun ne on oppinut kaiken tämän ja toivottavasti säilynyt hengissä, niin sitten rupeaa kesken vauhdin reppimään sitä kypärää sen verran pois päästä, että ne pystyy kuulemaan, mitä radio sanoo. No tämähän oli tosi fiksu veto. Eli tämän takia mä niin kuin sanotan tämän, että ohjeistakaa heti alkuun se, että ihan kaikessa rauhassa keskitytte etsintään, keskitytte turvalliseen liikkumiseen siinä huonossa maastossa, ja sitten kun vartin välein on aika, niin tarkistatte, onko tullut viestejä, lähetätte omat viestinne ja teette merkinnät ja sitten jatketaan. Eli kaikessa rauhassa hitaasti ja turvallisuus ennen kaikkea, niin silloin tämä menee näppärästi. Ja mitä ne harjoituksissa havaittiin, niin mönkiähän on siitä hankala vehje, tai hankala. Seisten ajaminenhan on sellainen, jota mä en itse asiassa ole ihan varma, sanooko laki, että se on laitonta, mutta ei se ainakaan fiksua ole ajaa seisten mönkijällä niin kuin kaiken kansan keskellä. Tuommoisella pikkutiellä maastossa niin kuin seisten ajaa ja huonossa maastossa sitten ilman muuta seisten, koska siinä saa se painonhallinna, se on pakko ajaa seisten. Mutta se, että jos tuommoista niin kuin tietä ajetaan, etsitään, niin toki sä näet ihan eri tavalla seisten siitä mönkijästä kuin muuten. Mutta todettiin, että kahdella hengellä, koska ei pysty katsomaan, niin kuin autossa sulla on oikea ja vasen tähystä ja mönkijässä sulla on vain yksi tähystäjä, niin yleensä voidaan mennä vaan yksi tienreuna kerrallaan. Mistä tulee se ongelma, että jos sulla on liikkuva kohde, niin sä voit missata, jos sulla on liian pitkä reittipätkä, niin sitten sä taas missaat, kun sä oot ensin katsonut vasemman puolelle, sä tulet takaisinpäin ja katsot oikealta puolta, niin se kaveri on siirtynyt sinne vasemmalle puolelle ja taas mentiin ohi. No, sanotaan näin, että tämmöisissä tilanteissa sitten kaksi vaihtoehtoa. Pitäkää reitit riittävän lyhyinä, eli tehdään se, niin kuin se edestakainen katselmointi siinä reitillä niin kuin riittävän pienellä aikavälillä, tai lähettäkää kaksi ajoneuvoa, jolloin toisen ajoneuvon tehtävä on katsoa se toinen reuna. Se on se yksi vaihtoehto. Sulla lähtee 4 henkeä siinä 2 ajoneuvolla, ja sä saat molemmat reunat saman tien, mutta taas kerran täytyy varmistaa se turvallisuus siitä, koska silloinhan tämä toinen ajoneuvoista, jos kuljetaan yhteen suuntaan, niin kulkee ikään kuin liikennevirtaa vastaan siinä toisella tiesivulla, mikä voi olla taas sitten vaaratekijä. Eli tämä on vähän kompleksinen juttu. Ja miksi mä sanotan tämän, on se, että jos sulla on kokematon mönkijäkuljettaja, jolla on vähän enemmän intoa kuin taitoa, niin sä aiheutat tuossa hyvin nopeasti aika isoja riskitilanteita. Eli sillä lähtee niin sanotusti se mopo hallusta, siltä kuskilla se ei osaa itse havainnoida näitä riskitekijöitä, jolloin voi sattua pahoja asioita. Siksi on tärkeää niin kuin harjoitella ja miettiä käytännössä sitä ja hakea niin kuin nimenomaan kokeneita mönkijäkuljettajia siihen, joilla pysyy niin sanotusti järki päässä siinä, että mitä voi tehdä ja miten sillä laitteella ilman, että he vaarantaa turvallisuutta. Ja sama juttu siinä, että se kuskin täytyy pystyä huomioimaan se, kuskin täytyy pystyä huomioimaan kyydissä olija ja se, että onko hänellä kokemusta siitä ajamisesta niin, että hän osaa ajaa niin rauhallisesti ja ennakoiden, ettei se aiheuta ongelmia siellä kyydissä olijalle, niin nämä on näitä asioita. Vesa kysyy tuossa taajama-etsinnässä, että missä järjestyksessä niin lähetetään, jos mulla on näitä puistoja tuommoisia. Siis jos mulla on taajama-etsintä ja mulla on mönkijöitä käytössä, niin kyllä mä lähetän mönkijät kuumiin pisteisiin ensimmäisenä ja nimenomaan sinne tämmöisiin, missä on paljon ihmisiä. Koska niillä on parempi havainnointikyky kuin autoilla. Eli autoilla mä sitten teen
niin kuin laajempaa katsantaa niin kuin ympäröivissä kaduissa ja sellaisissa, että niin kuin mönkijät mä lähetän tämmöisiin niin kuin vilkkaisiin kohteisiin mielellään. Koirapartiot menee aina ensimmäisenä niihin paikkoihin, missä mun on syytä olettaa, että ihminen voisi löytyä jonkun vihjeen tai ennalta muun. Eli koirapartio, jos mulla on se käytössä, niin mä käytän sitä kaikkein kuumimpiin kohteisiin aina ensimmäisenä. Mutta taajamassa tuossa tulee se ongelma, että jos siellä on paljon ihmisiä, niin koirapartio oletusarvoisesti on vähän niin kuin turha siinä, koska se koira ei pysty erottelemaan niitä ihmisiä. Ja jalkapartiot lähetetään sitten nimenomaan siis jalkapartioiden kohteet on paljon pienempiä se alue, mitä he pystyvät käsittelemään kuin ajoneuvot ja mikään ajoneuvoista, jonka takia jalkapartioita mä lähetän kohdennettuihin alueisiin ja nimenomaan siltä pohjalta, minne autolla ei tai ajoneuvolla ei pääse. Eli jos mä mönkijällä kierrän sen hautausmaan, niin jalkapartiot kävelee se läpi. Näinhän se menee. Ja joo. Jeps. Siinä noin oikeastaan tulikin. Eli, ja itse asiassa nyt tässä on nämä tiivistetyt opit, ja tuossa on muuten kuva siitä pelastuslaitoksen mönkiä tuolla kärrystämistä alussa. Kaikki ei ollut vielä paikalla, mutta ehdittiin vähän jutella. Eli on pelastuslaitoksella kärryjä, jotka toimii myöskin evakuoinnissa niin, että ne suojaa sitä ihmistä, eli siellä uskaltaa sitä ihmistä viedä amatöörin voimin evakuoimaan ketään maastosta, ellei viranomainen oikeasti erikseen käske, tai että siinä on esimerkiksi ensihoitajat sitten, jotka tietää mitä tekee, niin rankalaudan kanssa mukana, niin sitten se on ok. Mutta niin kuin ihan puhtaasti amatöörivoimin, niin että laitetaan sitä haavoittunut nyt tähän kärryyn ja lähdetään ronttaamaan sitä pois sieltä pöpeliköstä, niin ei. Se kärry ei kuitenkaan ole niin helläväräinen ja hyvä, että jos on epäilystä, että siellä ihminen saattaa olla loukkaantunut tai muuttu, niin mikään ei voita sitä, että laitatte ne 8 kaveria siihen rankalaudan reunoihin ja se kannetaan sieltä pois perinteiseen tyyliin, koska se on kuitenkin se kaikkein turvallisin sille evakuoitavalle. Eli hyvin, hyvin paljon harkintaa, jos meinaatte ketään evakuoida niin kuin käyttäen mönkiä. Okei, fair enough. Toi on itse asiassa nettiautossa myynnissä toi kärry, että saattaa hyvinkin olla sammutuskärry. Mutta se ei paljon tuosta, musta tuntuu, että toi on se niin kuin modulaarinen kärry, eli tuohon pystyy vaihtamaan ton, että siinä on toi alaosa on tavallaan se laita ja toi moduli, mikä siihen tulee päälle, niin niitä on erilaisia, eli sulla on niin kuin eri käyttötarkoituksia se moduliin, minkä sä lyöt siihen, ja yksi niistä on evakuointiin käyttöön. Ja hyvä muistaa nimenomaan maastoa, jossa on se, että jos ihan aidosti maastoon mennään, niin se on hidasta ja se on kuluttavaa. Eli se vaatii taitoa ja tarkkaa mietintää siltä kuskilta ja kyydissäolijalta, eli se ei ole koskaan ihan yksiselitteinen asia, että maastoa jo kannattaa tehdä. Kannattaa haastatella kyllä mönkiä kuski ja katsoa, että mikä on mahdollista, mikä ei ja mitä voidaan tehdä. Ja tosiaan maasto on aina parilla ajoneuvolla mielellään. Joo, me ollaan nämä muut jo ehditty sitten käydä läpi. Sitten viimeisenä on meillä enää tämä riskiarviot. Eli tuossa on koottuna teille niitä asioita, mitkä on noussut ylös, mitä voi tapahtua, joista niin kun meillä ei todennäköisyyttä onneksi ole missään korkeaa. Eli todennäköisyys sille, että jotain tapahtuu, niin on maksimissaan keskitakua, kun on matala keskitakua korkea. Ja sitten on tämä vaikutus, että jos se tapahtuu, niin kuinka ongelmallinen se juttu on, niin se menee tuolla kriittinen merkittävä. Siinä on välissä vielä yksi ja sitten on vähäinen ja mä en muista mikä se välissä oleva oli. Ja sitten näistä kun lasketaan yhteen, niin siitä haetaan sitten sitä riskitasoa, että tyyliin kuinka todennäköisesti tämä tapahtuu ja kuinka vakava se asia on, niin se määrää kuinka korkea tuo riskitaso on. Ja näistä 4 kuitenkin nousee tuohon korkealle riskitasolle sen takia, että todennäköisyys on keskitasoa ja vaikutus on enemmän kuin merkittävä. Ja se, että niin kuin sanottu, ajoneuvo on pieni ja
ketterä, mikä tarkoittaa myöskin, että sen saa väärällä käytöllä kohtalaisen helposti nurin. Mä melkein väitän, että jokainen maastoon mennyt mönkijäkuski on jossain elämänvaiheessa vetänyt sen nurin. Minä olen vetänyt jo 3 kertaa. Ja mitä kokeneempi kuski, sen helpommin sä saat sen nurin, kun sen pahempiin paikoihin sä yleensä sitä yrität tunkea. Ja se on kuitenkin painava laite, eli yleensä nämä, mitä pääsee lehdistöön, että mönkijäkuski heitti henkensä, niin tilannehan on juurikin se, että se on kaatunut se mönkki ja se on rullannut sen kaverin yli ja se kaveri on jäänyt puristuksiin sinne alle. Ja se on vakava ja se sattuu hyvin helposti. Toi mönkkiä, kun sä istut siinä hajareisin siinä päällä, on sillä tavoin hankala, että jos se esimerkiksi etukulman kautta lähtee kallistumaan, ihminen ei ensin meinaa uskoa, että tähän kaatuu, ja sitten kun se uskoo, niin sitten on myöhäistä, se ei enää ehdi ikään kuin ponnistaa sitä mitenkään pois, se vaan niin kuin siltä jää jompikumpi jalka yleensä sinne mönkijän alle, jonka jälkeen se on jumissa, ja sitten kun se mönkijä siitä rullaa yli, niin se on sitten sillä siisti. Toi ei ole mikään pieni asia. Ja sen takia on tärkeää, että ne ihmiset, jotka lähetetään mönkijällä tehtävälle, niin niiden mönkijän käyttötaito, ajokokemus ja koulutustaso on riittävä. Ja koska mönkijä on pieni ja sä voit myöskin ajaa sillä poikkeavalla tavalla, ja se sitten taas hämmentää muuta liikennettä, ja siitähän voi tulla liikenneonnettomuus. Ja kaikki tämä johtaa kuljettajan ja matkustajan loukkaantumiseen. Tuo loukkaantuminen voi sattua myöskin just siitä, että huolimaton ohjausliike ja matkustaja kolauttaa leukansa avokypärällä siinä edessä olevan kypärää, ja taas sulla on leuka paikoiltaan. Eli riskit on aika korkeat noissa asioissa. Kommunikaatiokatkoksia. Me rikotaan lakia, että me esimerkiksi ajetaan väärässä paikassa, missä me ei saada ajaa. Meillä ei ole GPS-signaalia siellä pöpelikössä, tai me rikotaan lakia, koska multa puuttuu ajokortti tai vakuutus, tai mulla on mönkijässä väärä varustus. Nämä on olemassa niin kuin riskinä, ne vaan tiedostetaan. Mä saatan aiheuttaa sillä moottoripalon, mä saatan törmätä mönkijällä johonkin, kuski tai kaveri saa hypotermiaa tai paleltaa sormensa, tai kesällä saa lämpöhalvauksen se kypärä päässään. Multa hajoaa jarrut ja ohjaus, mikä voi olla oikeasti merkittävämpi vaikutus, mutta todennäköisyys on aika matala, jos mulla on huolettu ajoneuvo. Se, että mä rikon sen ajoneuvon ajamalla sen kannon päälle tai tekemällä jotain muuta idioottimaista, niin no, kun on oma laite, niin todennäköisesti en näin tee, mutta kyllä se on hyvin mahdollista sekin, ja se vaikutus sinänsä voi kyllä olla merkittävä, jos näin käy. Sieltä tulee nesteet pihalle, niin kuin maastoa jossa muuta, niin jälleen kerran ympäristövahingon kannalta se on merkittävä, mutta se todennäköisyys on aika pieni, ne on hyvin suojattuja nuo laitteet yleensä. Eli tällaisia asioita voi tapahtua. No mitä me näille asioille voidaan tehdä? Me voidaan tehdä aika paljon, me voidaan kouluttaa niitä kuskeja. Maastojen perusteet ennakoivan ajokurssi, niitä löytyy, eli auttaa hirveästi, että jos esimerkiksi teillä on alueella tyyppejä, jotka haluaa tätä ruveta tekemään, niin ohjatkaa tai kysykää, että oletteko te ikinä käynyt millään turvallisen maastoajon kurssilla mönkijällä tai ennakoivan ajon kurssilla. Kannattaa kyllä käydä, niin niistä saa paljon apua. Tsekkaatte, että tyypeillä on turvavarusteet kunnossa, kypärät, heijasteliivit vähintään, EA-välineet on mukana ja niitä osataan käyttää. Kalusto on tarkastettu ennen ajoon lähtöä. Meillä on se palosammutin siellä kuivana aikana. Viestinnän puoleen niin ihan perusviestintäasiat on kunnossa, että meillä on ne viestivälineet. Jos karttahimmeli on käytössä, niin se virtalähde mukana, kun se kuitenkin syö sen akun siitä kännykästä. Ja sitten se, että kuljettajan ja tähystäjän kesken on hyvä sopia esimerkiksi käsimerkeistä tai tällaisista, että mikä on se merkki siinä partion kesken, että nyt pitää pysähtyä. Tämmöiset asiat kannattaa ohjeistaa sopimaan etukäteen, että se on niin kuin selvä peli. Tietyt asiat pystytään kommunikoimaan muutakin kuin huutamalla. Kyllä mönkijässä yleensä huutamalla kuulee vallan mainiosti, mutta käsimerkit ei ole yhtä hassumpi asia. Ja sitten, että meidän vastuut ja lainsäädäntö on kohdillaan. Tuolla nyt ehkä niin tämä, että toi seuranta, eli aina kun mönkijä on käynyt tehtävällä, niin Vapepa-johtajana mä kyllä ottaisin itsesuojeluvaiston mukaisesti aina siltä mönkijäkuskilta sen raportin, että mitä olette tehnyt, missä olette käynyt, miten meni ja oliko ongelmia. Niin se kannattaa kyllä niin kuin hyvinkin tarkkaan käydä läpi ja kirjata myöskin tehtäväpäiväkirjaan, että näin tai tuohon no niin, saitte kuvan. Mikä sen oikea termi on?
tilannepäiväkirjaan, niin että se jää kirjoihin ja kansiin, jos siitä jälkikäteen tulee ulprusta. Ja ajoneuvo kannattaa tarkistaa ennen kuin niin kun kirjaatte sen ulos sieltä tehtävältä, jotta ei tule niitä sellaisia 2 päivän päästä, että niin mutku sillä tehtävällä tämä mun mönkiä hajosi. Mä kyllä ainakin meidän porukalle opastin, että mönkiä on sellainen laite, että jos sä sillä pöpelikköön lähdet, niin kyllä se vähän omalla vastuulla lähdetään, että vetoakselin rikkominen mettässä mönkijällä, niin mä en usko, että piiri enää korvaa ihan helposti, että kyllä menee valtionkonttori hommiksi ja syytä niin kuin ihmisen katsoa itse eteensä, että kuten sanottu, niin harkintaa tulee näillä laitteilla käyttää aika lailla. Viimeisenä ehkä esimerkkinä sitten tämmöinen tarkistuslista, eli tuollaisella tarkistuslistalla, jos tuon lyö mönkiä kuskille kouraan, niin aika paljon saadaan riskejä pois. Et ilmoittautumisen yhteydessä ajoluvat ja tämmöiset katsotaan läpi ja turvavarusteista noi perusasiat, kalustoviestintä, turvallisuusympäristö, niin vähän lepposammin mielin Vapepa-johtajana päästäisiin partion eteenpäin, jos nämä on niin kuin käyty läpi. No niin, en mä mennyt kuin puoli tuntia yli siitä, mitä mä lupasin. Tästä setistä olemassa Word-dokumentti, mikä me ollaan kirjoitettu, jossa tämä, mitä mä nyt höpötin, niin on ehkä tiivistetysti tekstimuotoisesti käyty läpi vähän paremmin. Eli se tulee meiltä Swapin kautta jakoon tässä nyt, kun joudetaan, että osaatte odottaa. Mutta tuossa on mun sähköpostiosoite, niin siihen otan mielellään vastaan palautetta ja myöskin ideoita ja jatkotoimuksia tämän asian suhteen.